Rauhan tervehdys kaikille jälleen tasapuolisesti. Vapahtajamme, Herramme, Jeesuksen siunatussa ja valtasuuruudeltaan mahtavassa nimessä aloitellaan tämän iltahetkemme ja uskomme näin, että hän on meidän kanssamme. Aamen. Läsnä oleva. Minä ainakin uskon näin, että Jeesus on meidän kanssa. Se on niin monta kertaa todistettu monella tavalla, myöskin ihmeiden ja merkkien, mutta sanan ja sen tuntemuksen kautta, että Jumala on läsnä oleva persoona. En minä muuten nyt järkevä ihminen tämmöisiä houraileisiin. Joku sanoi silloin, kun minä uskon tulin kirkon portaalle, kun sinä miesporukka nykästi norttia vetelivät siinä sivussa ja minä kerroin, että minä se tuli uskoon, että mulle jäi se nortti tuonne hotelliin, niin sanoivat, että sekaisin ottaa niin. Kyllä varmaan sitten menin sekaisin silloin, kun minä tulin uskoon. Heidän näkemyksensä mukaan. Otetaan tuommoinen laulu kuin tasan satanen. Ja katsotaan, että miten me sille jatketaan sitten. Mikä laulu? Sata. Laulien Jeesuksesta sata. Herran tänään on,
Kiitos. Kiitos tästä iltahetkestä, Herra, täällä Vapiksella. Siunaa kaikki kuulijat täällä, läsnäolijat ja siellä Facebookin äänessä olijat, Herra. Kosketa sinä, Herra, joka kosketusta tarvitsee, Herra. Paranna kukaan parantamista tarvitsee. Herra, kiitos, että sinä näet jokaisen tilanteen, kuka ei ole sanassa niin. Kiitos, että siunaat kaikki kokoukset ja laulut ja puheet nimesi kunniaksi. 105. Oh.
rakas Jeesus. Kiitos, rakas Jeesus, siitä, että tänä iltana on saatu kohdattu tänne sinulle syytetty huomioon. Kiittämään ja ylistämään. Rakas Jeesus, kiittämään ja ylistämään. Sinä et ole käynyt tänne yhdeltäkään rukkosautta tätä ketään pois. Vaan sinä olet tullut siunaamaan siihen, kun sinua on kutsuttu. Rakas Jeesus, meidän ei tarvitse pelätä tullessaan sinun luokse. Sinä olet rakkaus. Sinä olet armo. Sinä olet anteeksi antamus. Kiitos, rakas Jeesus. Kiitos, elävä Jeesus. Isä lupasi sinun tulla sitten hakemaan meitä. Kiitos, Isä. Kiitos, kiitos, Isä. Sinun poikasi on sinun velvollisesi. Te kaksi pyhät. Ja pyhät teidän joukot. Ylistys, ylistys ja kunnia. Nyt aina ja ihan kaikkisesti. Aamen. 182 kokkeita. Sitä tästä soittaa. Se olet muuttumaton.
Joo, sama eilen tänään ja ihan kaikki. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, että tuskit jokaisen sydämessä äänenkään. Jos siellä jotain pois pantava on, Herra, näytä sen. Jeesus, me haluamme palvella sinua. Äyre ja Herra sydämenä. Kiitos Jeesus. Oletteko tuossa vaikka sikäkin tietää? Mikä? 180, olisiko se Eevalla sitten meidän sananpaikalla? Jumalan rauha kaikille ja kaikki ovat sydämessä tervetulleita tänä iltana tähän hetkeen. Jos tässä alussa vielä rukoilla, rakas taivaallisen, siunaa tänä yhdessä olomme, siunaa kaikki kuulijat. Ole meidän kanssamme ja kiitos Jeesus, sinä olet tänne se kutsuvieras, joka olemme jo pyytäneet ja sinä olet täällä meidän kanssamme. Kiitos Herra, että sinä haluat auttaa meitä ihmisiä meidän ongelmissa, vaikeuksissa. Ja ylistyksessä, kiitoksessa annamme sinulle kaikista ylistyksen kiitoksen. Ole kiitetty Isä, Poika ja Pyhä Henki Jeesuksen nimessä. Aamen. Yritän yhtä laulua. Pyydä niin paljon saa, etsi niin löydä tie, kulku on niin ovi auke. Se sullekin avataan, niin kuin kerran ennen meitä.
teitä voidaan nytkin rukoilla. Pyydä niin paljon saat, etsi niin löydä tie. Kolkutaan niin ovi aukee, se sullekin avataan. Sillä Jumala ei muutu, sillä Jumala ei muutu, sillä Jumala ei muutu, vaan hän vastaa rukouksiin. Pyydä niin paljon saas, etsi niin löydät tien, kolkutaan niin ovi aukee. Se sullekin avataan. Kristus elämän voi antaa. Kristus elämän voi antaa. Kristus elämän voi antaa, jota elää kannattaa. Kristus elämää kannattaa elää. Ja tuossa laulettiin, että pitää kolkuttaa. Ja eilen eräs veli tuolla todisti, Ylivainion kokouksessa oli ollut eräs, jolla oli ollut kainalosauvat ja oliko se pyörätuolikin. Ja se oli sanonut, että niin monasti minä menen Jumalan eteen, että kun Raamattu sanotaan, että kolkuttaa, ei koputtaa, vaan kolkuttaa. Hän kolkuttaa. Ja sitten kun hän oli viimeisen kerran mennyt eteen, niin oli kainalosaumat ja kaikki jääni, ja hän oli niin valtavalla ilolla täyttynyt, ettei hän edes muistanut, miten hän kotiin meni. Niin. Meillä on tällainen Jumala. Ja tässä Luukkaan 18 puhutaan kanssa, että tulisi aina rukoilla. Ja hän puhui heille vertauksen siitä, että heidän tuli aina rukoilla eikä väsiä. Hän sanoi, erässä kaupungissa oli tuomari, joka ei peljännyt Jumalaa eikä hävennyt ihmisiä. Ja siinä kaupungissa oli leskivaimo, joka vähän väliä tuli hänen luokse ja sanoi, auta minut oikeuteen, riitä puoltani vastaan. Mutta pitkään aikaan hän ei tahtonut, vaan sitten hän sanoi mielessä, vaikka en pelkää Jumalaa enkä häpeä ihmisiä, niin kuitenkin, koska tämä leski tuottaa minulle vaivaa, minä autan hänet oikeuteensa, ettei hän lopulta tulisi ja kävisi minun silmilleni. Ja Herra sanoo, kuulkaa, mitä tuo väärä tuomari sanoi. Eikö sitten Jumala toimittaisi oikeutta valituillensa, jotka häntä yötä päivää avuksi huutavat? Ja viivittäisikö hän heiltä apuansa? Minä sanon teille, hän toimittaa heille oikeuden pian. Kuitenkin, kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maan päältä? Niin, tässä on leskivaimo ja sitten tuomari verrataan taivaan isää. Että niin kuin tämä leskivaimo oli sitkeä rukoilija ja pyytäjä, näin tulisi meilläkin olla. Aina rukoilla, etsiä Jumalaa. Ja uskoa, että Jumala kuulee ja Jumala vastaa. Jumala antaa vastauksen meille. Sitten jotkut on tämän kyllä muistava, että kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maan päällä. No kyllä minä uskon, että 10 neitseessäkin 5 hän pelastui, vaikka 5 jäi ulkopuolelle. Että kyllä niitä uskovia löytyy ja ne otetaan sitten se taivaan kotiin. Mutta sitten oli jo ovi suljettiin ja sitten vaikka kuin kolkutettiin, Herra, Herra, avaa meille, niin mitä Herra sanoi näille? En tunne teitä, en tunne teitä, ja ovi pysyy lukittuna. Nyt me voimme kolkuttaa taivaan oville. Nyt me voimme pyytää taivaan isä sydämiimme ja elämäämme. Tämä päivä on tällaista ja tuoda asiamme hänelle. Ja sitten ilmestyskirjassa on kerrottu siitä, kuinka Jeesus seisoi seurakunnan oven ulkopuolella ja hän pyysi, että jos joku avaa oven, niin hän käy sisälle. Näinkin voi käydä, jos ihminen ei huolehdi omasta elämästään, ei huolehdi suhteestaan Jumalaan ja lähimmäisiin, niin asia kylmenee ja voi Jeesus joutua ulkopuolelle kolkuttelemaan, mutta
älkäämme antako näin tapahtua, vaan ollaan me, jotka kolkutetaan taivaan oville ja Jeesukselle, niin sieltä vastataan. Ei olla välinpitämättömiä, ei olla tyhmien neitsien kaltaisia, niiden kaltaisia, jotka eivät välitä. Sillä näitä ihmisiä on äärettömän paljon. Ja sitten tässä tämä jatkuu luku siitä, kuinka variseus rukoili ja publikaani rukoili. Variseuksen rukous tai publikaanin rukous oli hyvin lyhyt. Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Hänellä oli oikea mielenlaatu, mutta toinen kehui itseään. Niin hyvä minä olen, niin paljon minä olen hyvä, minä olen onnistunut tässä elämässä, kymmenikset antanut. Mutta tämä, joka rukoili, ole minulle syntiselle armollinen, niin hän oli vanhuskaampi. Raamattu todistaa näin. Hänellä oli oikea mielenlaatu. Hän ei jäänyt ketään tuomitsemaan. Hän näki, että minä tarvitsen Jumalaa. Ja näin me tarvitsemme jokainen päivittäin ja hetkittäin Jumalan armoa ja Jumalan anteeksi antamusta ja Jumalan läsnäoloa. Ei meistä tule superkristittyjä, vaan me saamme olla aina anomassa, odottamassa, kolkuttamassa Jeesusta. Tule elävämmäksi meille, ole meidän kanssamme, ole meille. Ja sitten tämä luku jatkuu siitä, kuinka tuotiin lapsia Jeesukselle ja nämä aikuiset estelivät. Niin Jeesus joutui nuhtelemaan, että antakaa lasten tulla, älkää estäkö, sen kaltaisten on taivasten valtakunta. Tällä alueella varmaan on paljon tehty virheitä, ei ole osattu lapsille opettaa sillä lailla evankeliumia, että he jo lapsena voivat pelastuksen ottaa vastaan ja lähteä Jeesusta seuraamaan. Lapsi, onhan tällaisia ihmisiä, joilla on uskova isä ja äiti, että lapsi jo tulee alle kouluiän uskoon. Näitä on paljonkin, mutta sitten monta kertaa opetuksessa on tässä aukko, että lapsikin voi lähteä ihan sellaisenaan Jeesusta seuraamaan ja jopa varjeltua, vaikka sitten tulisi ne hallavuodet, mutta siemen kun on kylvetty, niin se itää. Että kylvetäänpä lasten sydämiin siementä, rohkaistaan heitä, huomioidaan heitä, missä me näemme. Kiitos Jeesus, että sinä rakastat meitä kaikkia henkilön katsomatta. Herra, sinä rakastat tässäkin hetkessä ja haluat meitä auttaa ja me saamme ongelmamme, sairaudemme tuoda Jeesus sinulle ja sanoa, kohtaa meitä, anna meille sitä sitkeyttä, joka oli sillä naisella, että niin monasti minä tulen, kunnes Jumala kohtaa ja Jumala kuuli tämän. Jumala joskus koettelee, että onko sillä sitkeyttä, onko se tosissaan, etsiikö se tosissaan Jumalaa. Ja siksi me saamme odottaa. Minäkin odotin erästä rukousvastausta 2,5 vuotta, mutta se tapahtui. Mutta sitten kun pallolaajennus tapahtui, niin minä vaan iltasella soitin ambulanssiin ja en tiennyt, oli vaan semmoinen levoton olo, muuta en tiennyt. No, ambulanssimiehet tulevat ja sanovat, että taitaa tulla Kajaanin reissu. Mä sanoin, että te tiedätte, minä en tiedä. Ja Kajaaniin vietiin ja siellä kohta pallolaajennus, mutta se ei onnistunut sitten Ouluun ja siellä. Se sitten onnistui, mutta oli siinä se merkillinen, että sitten kun tultiin Oulusta pois, niin koko ajan keskusteltiin sen taksin kanssa hengellisistä asioista. Hän jopa kyseli, kiitos Jumalalle. Ja minä ajattelin sen takia, kun minä piti siellä Oulussa käydä, ettei se Kajaanissa onnistunut. Että sanomaa sai julistaa, että pidetäänpäs valoa ympärille, me julistetaan evankeliumia, missä ihmisiä kohtaamme. Annetaan heille mahdollisuus löytää Jeesus. Sillä ellei kukaan julista, niin kuka uskoo meille? Kuka uskoo? Että Raamattu sanoo, että meille uskoville on annettu tämä tehtävä julistaa evankeliumia, kirkastaa Kristusta. Että tässä emme varmaan ole koskaan liian ahkeria. Ja niin on sanottu, että ei ihmistä se harmita, että
vaan se harmittaa, kun minä en sitä ja sitä tehnyt. En todistanut enkä, että sitä, se sitten harmittaa kerran. Että ei niinkään se, jos vaikka minä todistin ja se epäonnistui. Mutta kun minä kuitenkin yritin, niin Jumala näki sen ja hyväksyi sen. Niin, että ollaan rohkeita Herrassa ja odotetaan, niin kuin tässä on jo rukoiltu, herätystä Kuhmoa, Jumalan ilmestymistä. Uskotaan evankeliumi, uskotaan ja sen mukaan toimitaan puhumalla ihmisille rohkaisun, kehoituksen sanoja. Niin, Jumala auttaa meitä tämän ajan kristittyjä. Rakas taivaan Isä, sinä näet meidät ja tee meistä todella innokkaita sinun todistajiasi. Anna meidän valomme loistaa ympäristöä, sillä maailman tilanne on vakava ja pimenee ja pimenee. Herra, me näemme, kuinka aikamerkit täyttyvät ja ihmiset pelkäävät ja ihmiset odottavat kauhulla. Kelle ei ole Jeesus sydämessä, niin ne pelkäävät, mutta kellä on Jeesus sydämessä, niin me saamme iloita. Meidän Herramme saapuu, hän tulee pilvistä hakemaan omansa, että ollaan uskollisia Herrassa ja seurataan häntä. Ja jos sinä et vielä tunne Jeesusta, niin tee tänä hetkenä, tänä iltana se valinta ratkaisu. Sano Jeesukselle, tule minun elämääni, tule minun sydämeeni, anna minulle minun syntini anteeksi. Kiitos Jeesus, että tahdot siunata laulut, todistukset oman sanasi Jeesuksen nimessä. Aamen. Keijolla on joku sana. Niin. Täällä toisessa yönä, jos en kello yksi suurin piirtein, mä aukein näköala tänne. Ja mä olin käymässä tuolta tässä pöydän kohdassa suurin piirtein, tuli yksi mies vastaan. Mä kysyin siitä vähän välittömästi, että otan sitä elämäsi Jeesuksen. Hän vastasi, että haluan. Sen jälkeen oli 5 miestä. Sama lopputulos. Mutta sen jälkeen tuo ovi, rukoushuoneen ovi, se ei mennyt kiinni. Se tuli ihmisiä niin paljon. Niin paljon, että 1,5 vuorokautta rukoiltiin Jeesusta omasta ihmisiä. Nukkumatta syömättä. Herra on aika iloinen. Rukoiltiin vain ihmisiä Herra omakin. Eli 1,5 vuorokautta oli mennyt näköjään tuohon rappukiveen. Katsoin kumpakin suuntaan. Kyläkin oli täysin tyhjä. Tämä on Jeesukselle mahdollista. Ja tämä tuntuu hurjalle. Ja niin paljon ihmisiä tulee tuosta ovesta sisään. Wow. 1,5 vuorokautta ja muu aika on. Mä pitkään mietin, että tuli siellä lopputulokseen, että en mä voi tätä pitää omana tietolani. Mä koen, että se on rohkeudut teidän keskustelijoille. Kiitos. Kiitos Jeesus. Aamen. Täppäs näihin laulun nyt, se on kaikki. Niin, armo ja rauha minunkin puolesta. Minun ihan pikku pätkä todistettava taas tässä ensi alkuun. Minusta otettiin 3 viikkoa sitten luuydinsyöpä. Luuydinsyöpä! Joo. Ja minä tulin kotiin kuolemaan. Tänne Kuhmoon. En varmaan muuten olisi palannut melkein tuolta etelämailta, kun lapset oli siellä lähempänä, mutta kun jäin vielä työttömäksi sattumalta, niin aviomies tuossa sudenpolulla laittoi viestiä vaan, että tule kotiin, että voithan sinä olla työttömänä täälläkin. Ja minä
otin heti onkeen ja aloin järjestellä paluukuormaa. Ja täytyy sanoa, että nyt on kyllä niin huono olo, että niin minulla on hirveästi kalsiumia veressä. Ja kävin TAUSissa Tampereen yliopistollisessa keskussairaalassa ja se on 98% varmuudella luu ydinsyöpä. Kaikki muut suljettiin jo pois poikkien hormonihäiriöt ja muut kiipirauhaset ja lisäkiipirauhaset ja katapäätä. Ja olo on hirveä. Mä olen koko tämän päivän voinut pahoin. Ja tämä pahoinvointi alkoi viime perjantaina. Ja joka päivä minua oksettaa. Ja minä oksentaisin kaikki ruuat pellolle, mutta kun minulle otettiin sellainen leikkaus, että minä pystyn oksentamaan, niin paho, ruoka pysyykin sisällä. Vahingossa. Mutta pahoinvointi on valtavan hirveä. Mutta kuule, kiitos Jumalalle eilisen illankin, kun minä olin rukouskokouksessa, niin minä puhuin kielillä tunnin ja koko illan minä olin terve. Taivaallisen hyvä olo kotiin kotona koko. Mutta aamulla, joka aamu kun minä herään, niin se sama oksetus on päällimmäisenä. Minä papisen ja tutisen ja heikottan, niin että en minä tiedä, miten minä laulan tämän laulunkaan, mutta minä yritän. Kun tämä on niin koskettava ja minä lauloin tätä muutaman kerran tuolla Lempäälässä. Minä lauloin helluntaiseurakunnan, meidän seurakunnan ihmisille ja sitten minä lauloin maahanmuuttajille, kun niillä oli oma kokoontuminen ihan eri aikaan. Ja minulla kun paleleekin, niin minulla on talvitakki päällä ja villakesineet kädessä, kun minä olen niin huonovointi. Mutta laulu menee ihan näin, että Jeesus, sä ainoa, hei, heikkojen auttaja, anteeksi antaja, uupumaton. Pyhys ja puhtaus, rakkaus, virvoitus, totuus ja armahdus sinussa on. Kun uuvun haavoitun, huomassas Herra sun suuren ja siunatun levätä saan. Mut jos mun hylkäsi helmassa Herrani riennät niin hellästi mua hoitamaan. Herra mua armahda, Herra mua johdata, minne ja milloinka tahtosi vie. Auta mua taipumaan, eteesi vaipumaan, etten mä konsanaan murehtiskaan. Herra, sä korkein, pyhin ja puhtain, anna nyt mullekin pyhyyttäsi. Vaaroissa varjele, kahleni katkaise, oi rakkain, rakkain Jeesukseni. Ja minä aion sukun ja lasteni ja isäni ja äitini ja kaikkien heidän tähden, jotka eivät ole vielä uskossa. Minä aion heidän tautta hymyillä hamaan kuolemaan saakka. Jos näin Jumala on tahto. Mutta jos Jumala parantaa, niin kuin tuo Eeva tuossa rohkaisesti keskusteli, niin kiitos Jumala. Olen minä saanut nimittäin profeetian pari vuotta sitten, että minä kuulen 2032. Niin halleluja!
En minä kuolekaan, vaikka minä nyt olen niin huonona kuin olla voi. Nimittäin luuydin siirrolla veljeni lupasi heti. Lupasin vaikka 3 päivää sairastaa, mutta se antaa minulle luuydintä siirtona. Välittömästi tänään, kun hänelle soitin. Ja kiitos Jeesus, että minä olen Jeesuksen oma ja minä menen Jeesusta katsomaan. Minä saan mennä Jeesukselle sanomaan heippa, kun se päivä koittaa. Ei ole mikään hätä. Uskokaa minua. Ei ole mikään hätä. Aamen. 207 ja sitten kerrotaan kolehtikon.
tuossa laulun aikana kävi ajatus, että ne kädet ja se verivirta ja kaikki se, mitä Kolkatalla tapahtui, niin siihen muuten ei voi sekoittaa sitä, mitä ihmisessä on. Ei minkäänlaista asiaa, ei valhetta, ei tekosyytä, ei keinottelua, ei panettelua, ei hyvänä olemista eikä huonona olemista. Koska se on verivirta, joka vaikuttaa toisinpäin. Me ei voi siihen vaikuttaa, mutta se voi vaikuttaa meissä. Ja minä olen huomannut elämäni aikana, että siihen yritetään sotkea hirveästi valheita, keinotteluja, uskotteluja ja kaikkea tämmöistä, mikä niin kuin ei kuulu siihen. Mutta kuitenkin jumalaisena sanotaan, että siitä puhdistetaan jokainen väärintekijä. Siis siitä virrasta. Eikö aika jännä sana? Kaikki, jotka vannovat valheteet, siitä puhdistetaan kaikki pois. Mitä sitten jää jäljelle, jos joka ikinen ihminen, kukaan muuten sanoo, että tänne ei ole valehdu yhtään. Nostapas kätesi ylös, jos et ole valehdu. Tutkimusten mukaan me ollaan valehdettu jokainen noin 200 kertaa tänä päivänä. Niin jos sitä puhistetaan jokainen valehtelija, niin montako meitä jäljelle jäi? Mutta on Jumalan armoa se, että se virta tulee meihin ja puhistaa meistä sen Jumalan silmissä, että meillä ei ole sitä. Ja siksi me pystytään sitten olemaan tässä Jumalan valtakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa. Jeesus puhuu itse näin, että avataan tuo Luukkaan evankeliumi. Jostakin syystä Luukkaan evankeliumi on kaikista eniten jutellut minulle. Se on niinku semmoinen, mikä on ollut kaikista puhuvin evankeliumi. En tiedä miksi, mutta olette varmaan huomannut, että minä aika monesti siteeraan sitä, tai luen sitä, tai sitten puhun siitä. Se on jostakin kumman syystä, se vaan aina on. 15. luku tätä Luukkaan evankeliumia. Jeesus aloittaa näin. Kaikki publikaanit ja syntiset tulivat hänen tykönsä kuulemaan häntä. Siis syntiset ihmiset tulivat sille virralle, mitä Jeesus piti voimassa sen näkee. Mutta fariseukset ja kirjanoppilit nurisivat ja sanoivat, että tämä ottaa vastaan syntisiä ja syö heidän kanssaan. Nyt jos et katso Raamattua, minä kysyn, että mitä Jeesus tätä ennen puhuu. Jos et katso sinne Raamattuusi, mitä puhuu Jeesus tätä ennen? Muistatko? Hän puhuu varmasti näitä jakkeen kaksi ihmisiä kohtaan aikaisemmin. Kun hän sanoi, niin ei myös teistä yksikään, joka ei luovu kaikesta, mitä hänellä on, voiko olla minun opetuslapseni. Suola on hyvä, mutta suolakin käy mauttomaksi, millä se saadaan suolaisiksi. Ei se kelpaa maahan eikä lantaan. Se heitetään pois, jolla on korva. Se kuulo, se kuulkoo. Jeesus aikaisemmin puhui, että on semmoisia suolakulkin näköisiä ihmisiä, jotka ei ole suolaa, kun siellä on vain jotakin muuta. Jeesus ehkä puhuu tuossa puhdistamattomasta suolasta, jonka liuettua jäljelle jää mauton jäte. Tämä on yksi selitys, mikä on aika tukevalta pohjalta saatu selitys. Eli kun sitä suolaa tehtiin, niin siitä jäi semmoinen, mikä ei ole ennen suolaa, mutta se näyttää ehkä suolalta. Ja sitä sitten mukahtaisuun, niin se on semmoista jotakin epäkeleppoa ja se jouduttaa sitten pois. Tästä on monta selitystä, mutta tämä on yksi. Ja jos ajatellaan, että sen ajan kirjanoppineet ja fariseukset, nuo nurisevat ihmiset sanoivat, tämä ottaa vastaan syntisiä, niin kuin esimerkiksi Markku tai joku meistä muu. Mä en minä tiedä, oletko sinä niin syntinen kuin minä vaan. Ja syö heidän kanssansa. Eli ateriayhteys oli kuitenkin kaikista läheisintä yhteyttä ystäviltä keskeltä väkeä. Esimerkiksi makkaranpaista. Niin, nurisi sitä, että Jeesus meidän läheisessä yhteydessä on sitten
tämmöisten syntisten ihmisten kanssa niin omalle koikaan. No niin, mutta Jeesus sanoi kuitenkin näistä kirjanoppineista variseuksista, että taitaa olla aika suolatonta tämä teidän homma. Kyllä te suola purkita näytätte, mutta ette kuitenkaan ole suolassa. Suola on hyvä, mutta jos se käy mauttomaksi, niin millä se saadaan suolaisiksi? Sitä ennen millään saa muuta kuin sotkemalla. Tässä ehkä vähän maistuu suolata, mutta kukaan sellaista litkua sitten söistyssä. Jos tämä kertomus siitä suolasta, suolattomasta suolasta on totta. No joo. Mutta sitten Jeesus jatkaa näin. Puhkuu vertauksen tämmöiselle kuulijajoukolle. Oli syntisiä niin kuin minä. Minä en tiedä, onko meistä yhteistyön publikaania täällä, mutta ainakin minä en tiedä, missä se synnittömyyden raja kulkoo, koska joka ikinen ihminen tekee syntiä. Meistä ei tule siksi syntisiä, että me tehdään syntiä, vaan me tehdään syntiä siksi, että me ollaan syntisiä. Ja timpuri, kun ottaa lautapinoja, vasareina nauloja kätteen, niin hän on timpermani, niin hän tekee talon sen takia, koska hän on timpuri. Hänestä ei tule timpuria sen takia, että hän teki talon. Minusta on että saattaisi olla sitten niin se Turhapuron talo, että on kannettu lautoja pellolle ristirastiin ja ne on siellä. Ja joka aamu lähettää, että mitä tästä tulee. Ja se saattaisi näyttää siltä, mutta me tehdään sen takia syntiä, koska me ollaan syntisiä. Ja Jeesuksen tykö tuli tämmöisiä ja sitten nämä suolattomat ihmiset siinä vieressä kahtivat, että no tommosia ne on. Koska suola on hyvä, koska se suola, mistä Jeesus puhuu, se säilöi meille taivasta varten. Se on yksi. Niin Jeesus puhuu tämmöiselle kuulijan joukolle sen vertauksen. Jos jollakin teillä on 100 lammasta, hän kadottaa yhden niistä. Eikö hän jätä niitä 99 erämaahan etsimään kadonnutta, kunnes hän se löytää. Tuo kadonneiden luku oli Jeesukselle tosi tärkeä tässä kertomuksessa, eikö niin, 100 lammasta. Tiesi Jeesus, että ne on turvassa lammastarhassa tai erämaassa aika hurjasti heitetty ja menee etsimään kadonnutta, kunnes hän sen löytää. Siis Jeesus etsi ihan viimeisen päälle sitä kadonnutta. Mitä hän tekee löydettyä? Hän panee sen harteilleensa iloiten. Ja kun hän tulee vapikselle, kotiin kutsui hän kokoon ystävänsä, niin naapuri ja sanoi heille, iloitkaa minun kanssani, sillä minä löysin lampaani, joka oli kadonnut. Jeesus etsi eksyneitä ja kadonneita tänä päivänä, ja sinä, joka siellä netin äärellä olet nyt siinä tilassa, että on kadonnut seurakuntayhteys, niin tämä on varmasti sulle aika hyvä puhe. Ja Jeesus jatkaa, että minä sanon teille, siis meille kaikille, samoin on ilo taivaassa suurempi yhdestä syntisestä, joka tekee parannuksen kuin 99 fariseuksesta ja kirjanoppineista, jotka eivät parannusta tarvitse. Minä rappasin siihen tuon ajatuksen, niin kuin se todennäköisesti on. Tai sitten kun täällä puhuu naisista, jotkut on karssa, että on Raamatussa tai seurakunnassa puhuttaa naisista, mutta nyt puhuttaa. Se on varmasti jollekin miehille mieluinen, niin puheenaihe riippuu millä tavalla puhuu. Jeesus ainakin puhuu, tai jos jollakin naisella on 10 hopean rahaa, hän kadottaa yhden niistä. Eikä hän sytytä lamppua, lakaisi huonetta ja etsi pisusti, kunnes hän se löytää. Kuka muuten osaa kuvitella, minkälaista siihen vaikka oli nuo lattiat? Oletko koskaan ajatellut? Siellä oli maa ja sitten siinä olookia siinä täällä. Ja sitten kun se yksi putosi sinne, niin olet varmaan puheessa sitten latte hiekka vielä katsottiin, että onko se neljittää. Todennäköisesti oli kyse tämmöisestä talosta, mistä Jeesus verrattakseni tekee. Etsii visusti, kunnes hän sen löytää. Ja löydettyään hän kutsuu kokoon ystävättärensä ja naapurinaiset ja sanoo, iloitkaa minun kanssani sinne, minä löysin rahan, joka oli kadonnut. Niin myös sanon minä teille, on ilo Jumalan enkeille yhdestä syntisestä, joka tekee parannuksen. Siis on ensin löydetty ja sitten se tekee parannuksen. Siitä on ilo taivaassa valtava suuri, kun niistä kirjanoppineista ja fariseuksista, jotka eivät kyenne parannuksen tekoon. Vielä Jeesus sanoi, eli hän sanoi, eräällä miehellä oli 2 poikaa.
Ja sitten oli nämä, ja siinäkin oli yksi, joka katosi. Mutta se toinen oli sitten niin kuin nämä fariseukset ja kirjaoppineet. Vanhemmalla pojalla, koska taisi olla farisealainen niin sydän, koska hän osoitti sormella tuota nuorempaa. Katon nyt, minkälainen sun paikas. Tätä kun luetta, niin me ajatellaan, että joo, oli lammasta, oli rahaa ja oli pojat. Ja me keskitytään niihin, mikä oli se lammas, miten nythän se lampasto tuntui. Mutta uskotko, että ydin painopiste on kuitenkin Jumalassa, ei kadonneissa? Oletko koskaan ajatellut, että ajattelisit, että joo, Jumala lähtee liikkeelle. Jumala, kaikki valtias, joka täyttää taivaan ja maan, lähtee liikkeelle yhtä pientä ihmistä varten ja kokuttaa sydämen ovella. Haloo, avaatko sinä ovesi tänä iltana? Pääsetkö minut sisälle aterioimaan sun kanssa? Mitä tekemään? Tekemään Jumalan tahtoa. Avaatko sinä ovesi? Kirjaoppineet, ne eivät kuulleet sitä kolkutusta, mutta syntiset kuulivat. Tuo nuorempi poika, sillä on aika hyvä, koska hän tunnustaa 19 jakkeessa, minäkin joskus ansaitsin omaa paikkaani isän kodissa. Enkä enää ansaitse. Kai hänellä oli semmoinen, sitä ennen kuin hän kotona asui, että minä ansaitsen olla isäni poika. Ja minä tahan ansaita jotakin. Uskotko, että tuo poika ymmärsi omaa syytäni, minä olin sikolädissä. Omaa syytäni on tämä kurja elämäni. Omaa syytäni on, kun Jumalan siunaukset tuhlasin. Ja aika viisasti Jeesus tätä kaikkea ennen puhuu, kuinka isä on etsimässä tuota yhtä ainutta. Kaikki valtias Jumala, kaikkialla läsnä oleva. Haraudupi lattiota, mistä löytyy hänen kolikkonsa. Sieltä meidätkin löydät. Ja minä uskon näin, että nekin, jotka on uskossa ollut, Jumala etsii niitäkin, että saisi uudistaa heitä. Kerran kuuntelin hengellinen uudistuminen, semmoista kasettia, Liisi Jokiranta piti hyvän puheen. Siitä, että kuinka kun kotka, en muista sitä kotka-lajiketta, mutta sillä kuulemma nokka kasvaa ja kasvaa, se tuli valtava painolasti siihen, ja lopulta se lentää pään alaspäin, ja sitten ei taho enää päästä ylös, kun se on niin raskas se. Tämä on sitten Liisi Jokirannan puheesta lainattua joskus vuonna 90, minä olen kuullut tämän puheen. Minulla on hieman huono muisti, mutta muistan näiltäkin rippeitä. Niin hän kertoo siitä, kuinka tuo kotka nousee korkealle vuorelle, niin korkealle kuin se pääsee. Ja sieltä sitten niin paljon vauhtia kuin suinkin mahdollista ja lentää päin kalliota. Tum! Ja siitä kun se leviää, se nousee jälleen sinne korkealle vuorelle. Ja jälleen sama homma, lentää päin kalliota. Tum! Kunnes lopulta se valtava painolasti putoaa sen kotkan nokalta pois. Ja se jälleen voi levittää siipensä kuin kotka. Pikkusen siiven kädet pärähtelee ja nukkuu lentäessä sen. Se voisi olla hengellinen uudistuminen. Jeesus sanoi, jos joku ei luovu kaikesta, myöskin sitä ylpeästä itse ansaitusta nokasta, olisi se mahtavaa näkökulmaa. No joo. Niin hengellinen uudistus, se voisi tarkoittaa sitä, että kaikki ylimääräinen jää pois, kun Jeesus löytää ja nostaa iloiden hartioille. Ja tekee sitä valtamaa, valtava juttu. Tämä nainen tuopi sen kolikon tähän vapiksen pöytään, että kato, nyt se löytyy. Leha on, tai joku teistä on leiponut kaikki piirakat ja pullat ja mahdolliset ja sanonut, että jes, mä löysin tän. No minkä löysin tän, joo. Mikä nyt tuo 1 euro? Tiedätkö, että sinä ja minä me voidaan olla ihmisten silmissä 1 sentin arvoisia. Mutta jos heillä on koira, niin ihmisellä ei ole mitään merkitystä. Jos heillä on kissa, ihmisellä rinnalla ei ole mitään merkitystä. Tai jos on uusi auto, niin kyllä rouvaparalla ei ole kovin paljon merkitystä. Potkaisetpa kylkeen ja katso, mitä tapahtuu.
Varmasti ei sano, että vikkain kuinka sun jalalle kävi. Mä sinä sotkit mun auton. Huomaatko, ihminen ei ole sentinkä arvoinen ihmisen. Mutta Jumala tuopisi yhden aina euroa, sanoi, että nyt juhlaa pystyy kerta kaikki sut ja mut. Hengellisesti uudistumaan. Jumala. Jeesus tuli siksi, ettei yksikään hukkuisi. Eikö näin Raamattu sano? Ettei yksikään hukkuisi. Nimittäin jos tuo kotka meni hakemaan se raskas painolasti nokalla järvestä kallaa. Oletko koskaan nähnyt, kun kotka hakkee tuollaisen 5 kiloisen lohen tuolta järvestä? Se lyöpi vain kyntönsä siihen ja se nousee sieltä vähän siivet heilahtaa, että nousee. Mutta entäs jos silloin se niin raskas lasti omaa vanhurskautta, omaa ansioitumisuutta, että sen kanssa ei tahtoisi jaksaa nousta vuorelle. Hän hukkusi sen kalan kanssa. Ja Jeesus tuli sitä varten, ettei yksikään hukkuisi, hän ottaa iloiten hartioille. Ja kuulemma sitten tuo lammas on semmoinen, että jos on joku semmoinen vikuri, lammaspäivä on semmoinen, kun joku oikein vikuri lammas siellä on. Se aina menee lenkkassa omaa suuntaansa. Niin lopulta kun paimen löytäisi, niin se kuulemma nappoaa vähän tuota sääriluota rikki ja sitten kantaa sylissä sitä, että tuo lammas kiintyisi omistajansa. Ja siinä kun sitten se lasta töppösessä töröttää tuo lammas muutama viikon, niin se kiintyy paimenneen niin kovasti, ettei se koskaan lähe. Jeesus tiesi, mistä opettaa, koska hän tiesi, minkälaisia ovat lammaspaimenet, kuinka lampaa toimii ja minkälaisia ne on. Ja tiesi, että se yksi karkkaa. Ja miten se suuri ilo on, kun se pistää tuota kiveä vasten sen ja napsauttaa, että kuulepas lammas. Kaksi. Mutta lopputulos on se, hän ajattelee, minä pelastan lampaa, ettei yksikään hukkuisi. Kun lampailla oli semmoinen tapa, että kun ne meni veden ääreen ja ne putosi Jordaniin esimerkiksi. Ja hetkessä semmoinen valtava turkki, mikä niillä on, kastuu. Ja niin tuo 20-kiloinen lammas painaa 60 kiloa. Ajatus. Jos ajattelee, että silloin on niitä paksukerros, villaa siitä kaikki kastuu, niin se voi olla hyvinkin. Se hukkusi, ellei paimen tulisi apua. Ja kun lammas näkee sen paimenen sauvan, sen on koukkupää, niin fariseukset ajatteli, nyt tulee keppiä. Mutta paimenne asettaa nätisti sen sauvan koukun ja vettä vähän likemmäs, että saa kainalossa sen litimäärän lampaa. Jumala ei haluaisi meidän hukkuvan, eikä hengellisesti nukkuvan. Ei joutua pahaan eikä turhaan kärsimään. Mutta me ihmiset mielellämme valitsemme sen, joka tuo mukanaan kaiken pahan ja kärsimyksen. Uskotko? Jobi 33. Ja sitä 14 lykkästä. No, että oikeastaan tuli 12. Katso, siinä et ole oikeassa. Niin minä vastaan sinulle, sillä Jumala on suurempi kuin ihminen. Miksi olet riidellyt häntä vastaan, jos hän ei vastaa kaikkiin ihmisten sanoihin? Kellekään muuten teille on jäänyt Jumala vastaan tai jotakin. Minäkin olen monta kertaa, että nyt kyllä Jumala sinä vastaa. Kerrota kaikki ihmisten sanoihin. Jumala arvelee, että minä kun pääsen suuni kiinni, niin otapa sana sieltä, avaa Raamattu ja lue. Sillä Jumala puhuu tavalla ja puhuu toisilla, sitä vain ei huomata. Mutta uskotko myös Jumala kutsuu samalla tavalla monin tavoin, ja ihminen ei sitä aina huomaa, tai sitä ei huomaa vinnakkaan. Mitäs minä tuosta? Mullekin on joskus aina niin käynyt. Mitäs minä tuosta?
Unessa, öisessä näössä, kun raskas uni valtaa ihmiset ja he nukkuvat vuoteillansa. Silloin hän avaa ihmisten korvat sinetillä, vahvistaa heidän saamansa kurituksen. Mitä varten? Kääntääkseen ihmisen pois pahasta teosta. Jos on ollut lammas ja oltava jalka poikki, niin sitä varten, että ihminen kääntyisi pois pahasta teosta. Varjellakseen miestä ylpeydestä. Ajattelen naisena, ei ole semmoista kautta. Oi ei, on. Säästääkseen hänen sielunsa haurasta, hänen henkensä syöksymistä peitseen. Myös kuritetaan häntä tuskalla vuoteessansa, kun hänen luissaan on lakkaamaton kapina. Voi olla sitä, että on paimen sipassu vähän siis sitä nilikkaa, että pannaisi pakettiin. Kivut ja säryt ei tee mieli syödä, että laihtuu ja kuihtuu, hän sanoo. Koska hänen henkensä inhoaa leipää, hänen sielunsa herkkuruoka, hänen lihansa kuihtuu näkymättömin, hänen luissansa, hänen luunsa ennen näkymättömät paljastuvat. Näin lähenee hänen sielunsa hautaa, hänen henkensä kuollon valtaja. Jos silloin on hänen puolellansa enkeli, välittäjä yksi tuhansista todistamassa ihmisen puolesta hänen vilpittömyyttään, niin Jumala armahtaa häntä ja sanoo, vapauta hänet, ettei hän mene hautaan. Minä olen saanut lunastusmaksun. Ja pian alkaa olla, että yksi on löytynyt. Kerta kaikkiaan. Silloin hänen ruumista puhkuu nuoruuden voima rintakaaren torin purku. Hän palaa takaisin papikselle, eikö anteeksi nuoruudensa päiviin. Hän rukoilee Jumala, Jumala mielisti ja antaa hänen riemuiden katsella hänen kasvojaan. Niin hän palauttaa ihmisille hänen vanhurskautensa. Tuli hengellinen uudistuminen. Kerta kaikkiaan. Kun ihminen oli valinnut toisiin. Niinpä hän nyt laulaa muille ihmisille ja sanoo, minä olin tehnyt syntiä ja vääristänyt oikein, mutta ei sitä kostettu minulle. Hän pelasti minun sieluni joutumasta hautaan ja minun henkeni saa iloiden katsella palkeutta. Katso kaiken tämän Jumala tekee kahdesti tai kolmestikin ihmiselle, palauttaakseen hänen sielunsa haurasta ja antaakseen elämän palkeuden hänelle loistaa. Miltäpäs tuntuu? Hengellinen uudistuminen. 12. jää alako. Katso, sinä et ole oikeassa suhteessasi Jumalaan. Jumala on suurempi kuin meitä. Miksi? Ja 13. jää sitten jatkaa. Miksi siis riidellä häntä vastaan, jos hän ei pyyntöisi vastaa? Jumalalla on aina tarkoitus peränsä. Joskus taas vastaa. No ne sitten niin kuin haluat. Ja kun se yksi lammas menee sinne erämaahan, niin hän lähtee ehtimään jonkun ajan päästä, niin kuin tässä Jobin kirjassa kerrottiin kauniisti. Mene sitten niin kuin haluat. Jumala antaa joskus meille mennä, että me tiedetään, miltä tuntuu ahmia sitä maailman iloja ja riemuja. No, saa se sitten, aina kun ruikutat, saa se sitten. Aina kun ruikutat, mene ja tee sitä. Jumala vastaa. Ja mitä se sitten tuntuu, kun on kaikki menetetty, niin kuin tuhlaajapoika. Tuhlaajapoika kysyi isältä, anna minulle. Montakohan kertaa se mahti kysyä. Anna sitten minulle. Isä löi lopulta seteliä, setelitukun reppuun ja sanoi, että tossa on. Siinä on. Saa se sitten, kun aina kun ruikutat. Tuhlaaja poika sai perintönsä, meni se tuhlassa. Meidän Jumala uskaltaa antaa myös meidän nähdä oman valintamme seuraukset. Sitten me sanoo, että ei ole kiva olla. Voi kun kaikki olisi toisin. Kun me katsotaan niitä oman tahdon valintoja, oman tien, tahdon tien, hedelmiä, mitä se on. On se nimittäin näin, että joskus oman tahdon tie meitä vaivoihin vie. Menen joka tapauksessa. Siispä minä ylpeilin. Minä tiedän. Minä osaan. Ja siispä kannan seuraukset. Me etittiin tietä tuon Keijon luokse Janin kanssa. Ja minulla oli semmoinen pieni vihje, että se on oikealla puolella sitä jossakin.
Sitten me ajettiin ja minä katsoin lopulta, että on mahdottomuus mennä tätä tietä. Tämähän on niin pehmeäkin, että moottoripyöräkin hukkuu tänne. Me ajettiin sitten muutamia teitä, niin minä lopulta, että kuten nyt on viisissä, kun me käännytään takaisin täältä ja mennään kotiin takaisin. Tiedätkö, että jos me olisimme jatkettu sitä tietä, kumpaakin pyörää olisi lapioita ja nostettu se lopuksi. Niin märälle se meni. Minä olisin kantanut seuraukset siitä, että minä ylpeilemäni, no minähän tiedän ja minähän osaan ja kyllä me mennään tästä, tuolla sun pakko olla. Eipä ollutkaan, me oltiin väärässä. Silloin kun Jumala ei ole vastannut sulle ja mulle, Raamattu sanoo, odota Herraa. Ole lujaa, vahva olkoon sun sydämesi, odota Herraa. Kuuntele mitä Jumala sanoo. Ja jos me rukkoilleen kuljetaan, ei aikaakaan, kun me huomattaa, että me ollaan menty siihen, mitä taivaissa tahtoo. Jokaisella ylpeydellä on oma hintalappu. 14.20-22 jakkeet kertoo siitä, että Jumala puhuu tavalla ja toiselle. Ja on jokaisella ylpeydellä oma hintalappu. Kun ihminen on kääntynyt pois, ihminen on mennyt harhaan, se on aina oma valinta. Jokaisella ylpeydellä on hintalappu. Ei kaikki kipuja tule, tuska tule siksi, että me ylpeiltiin. Mutta ne voipi viiä meidät uudistumaan. Ja arvopa, kun rukous alkaa maistua, maailman kuori rupeaa kattamaan, nokka alkaa olla ennalta, niin pian taas alkaa polku seurakuntaankin löytyä. Monesti se polku on. Ei kun polku, niin nopsaan kasvaa umpeen. Se kun alkaa nurmittua se polku seurakunta, niin tietää, että nyt ollaan vaarallisina vesiä. Siinä sanottiin, että enkeli, 23 jakkeessa, jos silloin on hänen puolellansa enkeli, välittäjä, siis niitä paljon, 1000:sta, todistamassa ihmisen puolesta, eli antaa kuvan siitä, että enkeli palapoo meitä. Me lauletaan ihana enkeli vierelläkään, tai ei teili ja maalaa noihin enkeli, mutta Raamattu sanoi, että ei ole mies eikä mä. Se suojelusenkeli, joka maan korpisimmoillakin seuruilla vierellä käy, niin hän näyttää laittavan viestiä taivaaseen, ottaa kännykän ja aukas se suojakanne. Eli nyt täällä on vilpitön korvenkurukia, nääntynyt lähellä hautaa. Hän ihan aidosti huutaa, auttakaa, hän ei enää itsensä turvaa, vaan huutaa aluksensa Jumalaa. En enää ylpeä, en enää näe ylpeyttä, enkä vilppiä, armahtakaa häntä, enkeli viestittää taivaaseen. Niin Jumala sanoo, armahdetaan, vapauta hänet, sanoo 24. Eikö sano? Niin Jumala armahtaa häntä, sanoo, vapauta hänet. Enkeli ottaa avaimet ja katkoo kahdet. Tai aukas surkuorta nakkoopane ja korppe jonnekin. Vapauta hänet, kun Jeesus toi lunastusmaksun. Ja siinä hetkessä ihme tapahtuu. Se näkyy seurakunnassa, se näkyy sydämessä, se näkyy elämässä, se näkyy koko ihmisessä. Ja koko vaikutusalalla uhkuu uusi uudistunut Jumalan vaikuttava elämä. Ei se komia nokka, mikä se nokka on, vaan Jumala vaikuttama uusi elämä. Vapauta. Sitä ennen ihminen ei ollut vapaa, sidottu, vangittu, kahlittu, orja. Koska vain ja ainoastaan Jeesus voi tehdä vapaaksi. Hän osti jo meidät orjuudesta, mutta silti monet ovat edelleen paketissa. Ne on niin kuin Lasarus kutsutaan hauasta. Jeesus sanoi niille opetuslapsille, päästäkää. Sulle ja mulle. Niin. Löysätkää mua sitten. Uskotko, että Raamatussa sanoo näin? Nyt te olette tehneet oikean teon julistaessanne vapautuksen. Sen takia minä olen aina rukkoiluttanut, että minä julistutan vapautusta vangituille. Jeesus voi tehdä vapaaksi. Hän osti jo meidät orjuudesta. Mutta monet ovat edelleen paketissa.
Meidät on lunastettu, meistä on maksettu vapaushinta korkata ristillä. Jumala armahtaa ja hän toteaa ja näkee poikansa haavat. Minä olen saanut lunastusmaksu. Vapauttakaa! Minkälaiseen vapauteen? Vapauteen Kristus vapautti meidät. Mutta uskotko, sekin on joskus yllykkeeksi. Minä saan ylpeillä. Minä! Kun minä pitäisin mennä ristintaan. Uskotko sillä minä sanalla on hintalappu? Isä salli nenämme päälle painoa kuin silläkin kotkalle, että ylpeileminen lakkaa. Ja sen jälkeen, niin kuin 27-28 jakkeet sanoo, hän laulaa muille, kun ylpeys lakkaa. Se kaikuu seurakunnassa näin. Milläpä tämmöinen Jumalan kohtelu tuntuisi? Uskotko, että Jumala ei salli meille tahallansa vaikeuksia? Siinä luki pelastaakseen meidät hauasta, varjellakseen ylpeydestä. Koska ylpeys on ensimmäinen synti, mikä tehtiin kaikkialla maailmassa. Ja sen se kyllä osoittaa sitten nämä röpöskepöksyksi, mitä sanottu. Ja varmasti osoittaa sanoa, että kuule, oot sinä vähän muita parempi. Tai sitten sanoa, että sä oot vähän muita huonompi. Sekin on joskus semmoisen mustan kääreisen kääräistysynti. Ylpeys. Tämä isä armahtaako meitä niin, että me kulkisimme hänen teille. Emmekä valihtisi sillä keno rintarottingilla sitä minä. Vaan kyllä isä osaa. Kuka ei ole kahtonut semmoista sarjaa kuin kyllä isä osaa. Se isä ei osannut oikeastaan mitään tehdä oikein, mutta se isä, joka on meidän isämme taivaassa, hän osaa kaikista parhaita. Ja tehkö meille kaikista parhaiten, mitä haluaa. Eva ja Lea tulee jatkamaan rukoukselle ja sitten julistatko sitä vapaudesta. Ihan rakas paikallisia. Herra, me käymme tässä nyt rukoukseen. Oliko rukousaiheita? On. Siellä on. Käsiä on noussut. Meillä on rukousaiheita. Me tuomme ne tässä, Herra, sinulle. Sinä näet, siellä on tuskaa, ahdistusta, iloa, riemua, mutta myös huolta tulevista päivistä ja kaikkea, mitä meidän silmämme ja korvamme kuulevat, niin me sisäistämme ne monasti itseemme ja rupeamme elämään, mitä näemme. Herra, me tuomme nämä kaikki tämän ajan, Herra, sinun eteesi, joka on vakava aika, Isä. Kiitos, Jeesus, että sinä olet kaiken yläpuolella. Sinä olet Herran Herra ja kuningasten kuningas. Herra, sinä autat meitä. Tässä ja nyt. Kiitos Jeesus, että me saamme uskoa sinun sovintotyöhösi. Saamme uskoa, Herra, sinun voiteluusi, Isä. Kiitos Jeesus. Kiitos, kiitos, kiitos Herra, että saamme uskoa Jeesuksen nimessä. Ja anna, Herra, todella meillä olla se nöyrä mieli, että sitä ylpeyttä ei olisi, vaan me voisimme sanoa, mieluummin ole minulle syntiselle armollinen. Herra, auta minua. Tässä ja nyt näissä tilanteissa, jossa elän. Kiitos Jeesus, että sinä etsit meitä, kadonneita. Sinä viet meitä eteenpäin. Sinä ohjaat meidän askeleitamme, kun me haluamme olla sinun paimenen soeurassa. Kiitos Jeesus, kiitos Herra. Sinä et salli meidän hukkuvan eikä jäädä sinne korpeen.
Kiitos Jeesus, sinä etsit kadon meitä tälläkin hetkellä. Jos siellä kotonakin on joku kadonnut lammas, niin Jumala etsii sinua ja haluaa sinut palauttaa toisten joukkoon. Nöyry siellä, nöyry. Jumala kaikkivaltien kasvojen edessä. Se on suurin ihme sinussa sitten, kun sinä nöyryt Jumalan eteen, niin Jumala antaa sulle ilon, riemun ja halun kohdata toisetkin uskovat ja antaa anteeksi ja siunata heitä. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra, me saamme julistaa tänä iltana ristin sanomaa sinulle, joka haluat palata paimenen tykö. Kiitos Jeesus, siunaa todella. Myös nämä kädet, jotka nousivat, Herra, me tarvitsemme heidät kaikki kätkeä sinun ristisi juurelle, sinun käsiesi alla. Herra, kohtaa sinä heitä. Kiitos Herra, että sinä rakastat meitä ihmisiä. Tällaisena saamme sinua palvella ja sinua seurata ja kerran olla siellä perillä ylistämässä ja kiittämässä sinua. Halleluja. Halleluja siitä päivästä, jolloin meidän uskomme muuttuu näkemiseksi. Saamme olla siellä taivaan häissä. Herra, me kiitämme siitä hetkestä, jolloin saamme jättää tämän kotelon ja saamme muuttaa Isän luokse. Ole kiitetty Isä Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus siitä, että sinä tulet todella pian. Me saamme odottaa sinua ja sinun vapauttavaa hetkeäsi. Mutta Herra, sinä olet sanonut kehoita tekemään täysi parannus ennen kuin on liian myöhäistä. Jeesus rakas, sinä varmasti näetkin sellaisia ihmisiä siellä, jotka ovat kuolleita luita. He kokevat olevansa täysin kuolleita. Niin kuin Markku jo tuossa puhui, että kun ei mikään maistu, ei se hengellinen ruoka ei maistu. Mutta Jeesus rakas, minä tässä hetkessä, minä sanon, että tule luihin elämä Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä, koska Jeesus otti kaiken kuoleman pois, hän voitti kuoleman ristillä. Ole vapaa Jeesuksen, Kristuksen nimessä ja sovintoveressä. Hän on sinut tehnyt uudeksi. Hän on sinut luonut uudeksi. Hän ottaa sinut lähellensä ja tekee sinut eläväksi. Hän puhaltaa sinun Jumalan hengen ja sinä uudistut elämään. Kiitos Jeesus rakas, mitä sinun pyhä henkesi tänä hetkenä tekee. Kiitos Jumalani. Halleluja. Sinä uudistat omasi. Sinä joukoittain uudistat omasi, niin kuin siellä oli ne kuolleet luut, jotka olivat kuolleet tämän maailman ruhtinaan kuoleman joutuneet ottamaan vastaan. Mutta sinä Herra erätät. Kiitos siitä, mitä sinun pyhä henkesi tekee. Sellainenkin ihminen, joka on todella, sinä koet, että sinusta ei ole enää mihinkään, sinä et uskalla tulla. Herra pyytää, tulee, minä rakastan sinua, minä en sinua hylkää enkä jätä, minä odotan sinua. Tule minun luokseni, niin minä uudistan sinut. Et sinä itse pystykään, et sinä pysty nousemaan. Minä nostan sinut, älä pelkää. Minä otan sinun elämäsi, kun vain annat siihen luvan. Ja vaikka et antaisi, minä autan sinua. Minä rakastan sinua niin paljon, että sinä tulet tuntemaan, että minä olen Herra. Halleluja, Messerkuus. Sano Jeesus Kristus, Jumalan poika, joka pois otti maailman synnin. Ja hän rakastaa sinua niin syvästi. Hän nostaa sinut sieltä. Kiitos Jeesus, mitä sinun pyhä henkesi tekee tänä hetkenä. Ja sinä, joka sairastat, joka koet kipua, joka koet sairautta, koet, että sinua koetellaan, sinua kiusataan, sinua paha riepottaa. Mutta kiitos Jeesus, että sinä et ketään kiusaa. Sinä tahdot auttaa siitä ja vapauttaa sairauksista, kivuista. Sinä veit ne ristille, Jeesus rakas. Kiitos, että saan julistaa vapautta näistä asioista. Oi Herra, sinä olet todella sellainen, joka pystyt siihen. Sinähän ne kuolleet luutkin teet, Herra. Sinä teet ne eläväksi. Miksi sinä näitä eläviä ihmisiä voisi vielä uudistaa siihen terveyteen? Halleluja. Niin kuin sinä teit ainoin, Jeesus rakas. Teen niitä tekoja tänäkin päivänä. Minä julistan terveyttä Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Ota vastaan pyhän hengen voimassa.
Hän tahtoo tehdä sen. Hän tahtoo parantaa, hän tahtoo auttaa sinua. Hän tahtoo myöskin sinun lapsesi kurittamallakin tuoda sinun tykönsä. Herra, kiitos, että saamme jättää lapsemme. Saamme antaa sinulle heidät. Ottaa jättää sen vastuun sinulle, koska sinun tekosi se on. Sinä olet heidät tehnyt, sinä olet heidät luonut, sinä olet heidän puolestaan lunastusmaksun maksanut. Me jätämme, rakas Jumala, Isää, tekosi sinulle. Kiitos, että me saamme tämän taakan jättää sinulle. Sinun halusi on niin, että nämä lapsetkin tulevat sinun tykösi pelastumaan. Kiitos, että saamme näin jättää ihan uhrina, semmoisena kiitosuhrina, että sinä heidätkin voi pelastaa. Oothan meidätkin pelastanut. Kiitos, rakas Jeesus. Halleluja. Anna elämäsi oikein vain minulle, Jeesukselle, niin hän on sinun kanssasi kuin lapsen kanssa. Hän on sinun kanssasi. Älä sitä koskaan epäile. Ja minä olen sinun kanssasi, hän on sanonut. Ja Jeesus Kristus, sinä olet jokaisen ihmisen kanssa, koska muutenhan me kuolisimme. Kiitos siitä, että sinä niin kauan kuin on elämä. On sinussa, Jeesus, toivoa. Kiitos tästä iltahetkestä, tästä seurakunnasta. Kiitos näistä rakkaista ystävistä. Kiitos kuulijoista. Jeesus, on ihana tuoda nämä asiat sinulle ja jättää sinulle ja odottaa, mitä sitten taivaassa nähdään, ketä nähdään siellä. Herra, me pyydämme, anna sieluja meille. Anna Jeesukselle sieluja, Isä. Anna heidät sinne. Että sinä turhaan antanut poikaasi. Jeesus rakas, kiitos, että sinun seurakuntasi kasvaa. Ja se kasvaa. Ei se voi olla kasvamatta, koska Pyhä Henki on vielä täällä. Kiitos Jumala siitä, mitä teet siellä Israelin maassa. Mitä teet Kuhmon ihmisissä. Jeesus rakas, anna meille semmoinen rakkaus näitä ihmisiä kohtaan, että voimme viedä sitä rakkauden tuntemusta, sinun tuntemusta, sinun rakkauttasi eteenpäin. Jeesus rakas, täytä meidät sillä tavalla. Kiitos, että sinä meidät olet puhdistanut. Sinä olet puhdistanut meidät niin syvästi, että sinä jopa meidät yötä ja päivää pidät itsessäsi ja pidät puhtaana. Kiitos, että veresi voima riittää. Se on jo riittää nyt. Halleluja. Me saamme oikein iloita siitä, mitä sinä olet, Jeesus rakas, tehnyt. Halleluja. Sinä seurakuntasi autat. Herra, kiitos siitä, mitä tulet tekemään yhä enemmän. Tulet ilmestymään. Kiitos rakkaista ystävistä. Kiitos rakkaista elämästä, hyvästä elämästä, minkä olet antanut. Isä, kiitos, että sai siunata nämä rakkaat. Sinun poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä ja sovintoverissä täyteen Jumalan lapset vapauteen. Täyteen Jumalan lapsen vapauteen ja elämään. Täydellisinä Jumalan kasvojen edessä. Pyhinä ja puhdistettuina odottamaan sinun tulemustasi, poikasi tulemusta. Isä, anna hänen pian tulla. Mutta me tahdomme tehdä sitä työtä, minkä sinä olet meidät pannut. Me tahdomme. Kiitos, että tänä iltanakin sinun Pyhä Henkesi on puhunut. Sinun rakkautesi on ilmestynyt ja tulet ilmestymään yhä enemmän ja runsaammin. Me emme luovuta, me uskomme sinun. Sinä et vähene, vaan sinä kasvat. Halleluja, sinun voimasi vain kasvaa kasvamistaan. Halleluja, että saamme kaiken painolasti todella jättää tässä ja nostaa siipemme, nostaa päämme ja odottaa sinua. Ole ylistetty, Jumala. Sinä ole ylistetty, kiitetty ja palvottu tässä hetkessä. Sinä kunnian kuningas, halleluja. Sinun kunniasi ilmestyköön. Halleluja. Isä, me rakastamme sinua. Jeesus, me rakastamme sinua. Tuohon pojat puhdas, Serrakoi. Pyhä Jumala, me rakastamme sinua ja tahdomme olla sinun omasi. Halleluja. Me tahdomme olla ja antautua täysin sinulle. Jeesus, rakas, siellä on nuoria ihmisiä, jotka syöpää sairaat, niin kuin nytkin on kuultu. On, oi rakas Jeesus, siellä on paljon. On pyyntöjä, että Jeesus, sinä ilmestyisit, parantaisit. Koska toiset rakkaat lapset ja ynnä muut tarvitsevat vielä näitä ihmisiä.
Tapahtuko siellä sinun tahtosi, joka on jo tapahtunut Golgatalla. Halleluja. Me julistamme vapautusta näille ihmisille sairaudesta. Sinun nimessäsi ole ylistetty, kiitetty, kunnia kuuluu sinulle kaikesta. Aamen. Loppulaulu aikana ja sen jälkeen sitten auttaa. Ja sinulle, ystäväni, joka siellä olit meitä kuulemassa, tai Jumalan sanaa kuulemassa, niin jos sulla on niitä rukkousaiheita siellä, niin pistä pikkumerkintä sinne Facebookiin. Niin minä siunnaan kaikki peukut ja aiheet siellä. Ja peukusta et tiedä, että mä oon siunannut, mutta mä luppaan sen, niin silloin minä pidän lupaukseni. Ja kaikki sitten, mitä minun on peukuttanut, niin tarkoittaa sitä, että minun on sillä hetkellä sinut kantanut kaikki valtion Jumalan kasvojen eteen ja muistanut sinun asioitasi. Jatketaan tästä uskossa eteenpäin ja
lauantaina palataan jälleen astialle. Siunaus sulle loppuviikkosi.